Joo, tässä taas. No, oppositiojohtaja Navalny on palannut Venäjälle. Ja ymmärtääkseni Pietarista on menossa Moskovaan, että nyt tässä mietitään, että pidätetäänkö hänet. Niin kuin, että voi olla tämäkin juttu vanhenne heti kuin suurin piirtein puhuessa tästä. Että tämä on vähän aikamoinen sotku sinänsä. Ja tässähän on vähän riskiä. Sinänsä, että tässä on oikeasti, että onko sellainen henkensä vaarassa. No totta helvetissä se on. Mutta onko se missä vaiheessa? Jo tässä vaiheessa vai onko jotain muutakin tekeillä sinänsä? Ja jotkut sanoivat, että tässä oli sen liittolaisia, oliko se veljeä ja muita, ja sitten lakimiestä ja muista, niitä on vähän, ja kannattajia on pidätetty Moskovassa. Eli tässä niin kuin aiotaan oikeasti pistää se kuriin. Ja tässähän oli taustalla se, että kato, kun hän oli hoitoa saamassa Saksassa siitä myrkytyksestä, niin hän ei niin sanotusti ilmoittautunut niin kuin viranomaisille, jonka hän tarvitsi tehdä niin kuin ehdolla alaisen vapauttamisensa kanssa. Että nyt se niin kuin voidaan pidättää tämän takia uudestaan. No, lait on Venäjällä tehty hyödyttämää eliittiä, ei kansaa. Ne voidaan muokata millä tavalla halutaan. Mutta tässä nyt hieman, niin kuin tutkijat sanoo, että lännen olisi oltava valmis reagoimaan. Millä lailla? Nord Stream 2 hyväksyttiin ymmärtääkseni, jos se rakennetaan valmiiksi. Siinä voisi olla silleen, että sanotaan, että ei sitä rakenneta, niin jos Navalny käy jotain. Joo, ihan niin kuin sen näkisi tapahtuvan. Euroopan unioni on tehnyt itsestään liian, riippuvaisen Venäjän energiasta, sen puoleen Saudi-Arabian ja Lähi-idän energiasta ja Kiinan kaupasta ja muusta vastaavasta. Ja tämä tietenkin saa meidän reagointikyvyn ja liikkumismahdollisuuden helvetin huonoksi. Ja eihän tästä tietyllä tavalla voi syyttää poliitikkoja, mutta nehän on ne äänestäjien valitsemat sinänsä. Eikä siinä on se, että lännessäkin ihmiset haluaa vakautta ja rauhallisuutta, mutta nyt on nähty, että Venäjä ja Lähi-idän maat, Kiina ja muut vastaavat totalitaariset diktatuurit, niillä on vähän eri pelikirja. Ja ne tuo painostusta Eurooppaa tällä tavalla. Ja sitten kun Venäjän oppositiojohtaja, joka oikeasti että jotain tarvitsisi tehdä, hän taistelee tätä oikeasti totalitaarista hallintoa vastaan. Ja Eurooppa kyllä jotain sai tehtyä, ehkä Saksa sinänsä, kun saisin hoidettua, onneksi selvisi. Mutta mitä se tekee nyt, jos se pidätetään? Kiristetäänkö pakotteita? Se olisi ehkä yksi suunta, mitä voisi tehdä. Lisää kaikenlaisia muita rangaistuksia ja muuta vastaavaa. Se olisi ihan hyvä. Mutta en tiedä, mitä tapahtuu. Mitä tehdään, jos se oikeasti menehtyy Navalny jostain ihmeellistä syystä? No, luultavasti salamurhata, aika suuri todennäköisyys. Mutta tietysti voihan se saada jostain ihan oikeinkin, jota hemmetisesti epäilee jonkun oikea syy, että se menehtyy jostain. Joo, jota kyllä oikeasti epäilee. Nyt katsotaan, mitä seuraa, jos hänelle käy huonosti. Ja mä pelkään, että Navalnylle käy huonosti. Ainakin pidätys voi olla kohtalaisen varma. Mihin se siitä joutuu? No, onko se jonnekin vankilakarusellia taas, että siirretään paikasta toiseen, ettei voi tavata perheenjäseniä, vaimoa, asianajajaa ja muuta vastaavaa. Vai onko hän nekin pidätetty tässä vaiheessa jo? Ja sitten se katoo jonnekin venäläiseen vankilaan sinänsä. Toivoisin, että länsi ja Euroopan unioni etupäässä tekisi jotain. Mutta jostain syystä tuntuu, että toivoni on aika turha. Lykkyä Navalnylle. Se tyyppi tarvitsee sitä. Ja meidänkin pitäisi tukea sitä. Tässä kaikki. Jatko.